mennyt rikki, niin tuli joku pinni irron, se oli ampunut oma lapas. Joo, kyllä pitäisi kestäneellä vaikka todella paljon. Joo. Ei ole siinä. Se, että meillä ei ole tuossa laaseri, että tuo... Ai niin, siinä on tossa joo. Se on siinä italialaisena semmoisen, kun pelkästään ampunut paljon. Thank you.
here until I've brought the other people over, who will then give you their helmets, okay?